Ja sitten kun se on pudonnut veteen, voit päästää heti saman tien hakeen sen koiran. Kun palauttamisen kytket koiran, sen jälkeen tulee veneestä heitto ja laukaus. Ja ihan sama homma sieltä, kun lätsähtää veteen, niin voit päästää hakeen. Sanot vaan, kun olet valmis. Valmis. Hyvä, tuu tänne näin. Tänne näin. Tuu hyvä. Tuu tänne näin. Ui. Kiitos. Moi, Irki. Vähän isompi puu näköjään. Niin. Sahari on eikä juoksia. Taikka sitten kello on isompi puu, niin on aika helvetin huono terä siinä saassa. No, hyvä tyttö. Tulee ihan erikin teidän tuuli tuolta noin. Siinä voit vähän zoomaa sitä, niin se menee. Kato koiraa. Hyvä tyttö, tuu tänne. Ihanasti. Hyvä, tuu tänne päin, se on helpompi. Täältä päin. Täältä päin, tuu. Hyvä. Moi, hyvä. Tuu tänne. Kiitos. Kiitos. Ihana. Vahvi. Tuupa tänne. Aivan näin. Sitten on hyvä, kun luette jotain kaikkia virheitä. Hyvä, emme. Tänne näin. Niin koiran tänne. Nimi tai joku on täällä määrin. Voi, voi, oot ihan itse. Hyvä, noi, kato. Kuinka ollakaan, oot ihan. Kato, hyvä, noi. Sitä me sanonkin kerran, niin voi nyt. Kiitos, hyvä, emme. Se oli ihan omassa. Hyvä, noi. Otan taas. Mä tää tuomari hukku tonne. Niin, pidä lähetä sinne vaan. Emme vaan. Oletko se Siikosen Helinä, kun se on sen pajun ilmoittanut joskus näkyvissä kirjoittanut väärin? Niin. Se on se metsän vielä. Nyt se aina vaihtaa sen oikein. Emmi. Eikö ollut? Joo. Joo, Emmillä ihan hyvä vesittyä. Ja hyvä vesittyä, se noutaa molemmat logit rantaan. Se ui mielellään. Jos väri ei olisi musta, niin voisi luulla, että se on novaskotti, mutta äänen perusteella. Mutta niin. Mutta kuitenkin se liikkuu ripeästi tuolla vauhdilla tuolla hakualueella. Se on tarkkaavainen. Laukauksen aikana hieman yhteistyössä energinen koira, se on aika vaikea hallita. Ja luovutukset, palautukset on ihan ok ja hyviä, palauttaa reippaasti, mutta sitten tämä viimeinen 50 metriä niin joutuu vähän tekemään töitä siinä, mutta muuten kyllä ihan ok suoritus, ettei siinä
sen kummempaa, että energinen hyvä koira ja tota, omaa kyllä ne taipumukset, joilla pääsee jäljelle. No niin, hyvä. Kiitos. No niin. Te katsoit vielä loistavaa.